Kiitos. Joo, tosiaan. Olen Tiina Nykkö Kuopion kaupungista ja toimin siellä ehkäisevän päihdetyön koordinaattorina. Ja iso osa työtäni on tämän pakkatoimintamallin toteuttaminen. Ja aika lailla silleen kädet savessa, mitä tuossa kuvailtiinkin. Kiitoksia kutsusta tulla tänne kertomaan siitä teille. Ja tänään erityisesti tupakan näkökulmasta. Eli pakkahan on suomalainen malli ehkäisevälle päihdetyölle. Ja siinä painopiste on alkoholin, tupakan ja rahapelien saatavuuteen puuttumisessa. Ja siinähän tehdään yhteistyötä alkoholin, tupakan ja rahapelien myyjien ja anniskelijoiden kanssa, että sillä tavalla se poikkeaa ehkä tällaisesta perinteisestä, ehkä päihdevalistukseen tiedon jakamiseen pohjautuvasta ehkäisevästä päihdetyöstä. Tosin sitäkin kyllä siinä tehdään osana pakkaa. Tarkoituksena on vähentää alaikäisille myyntiä, päihtyneille anniskelua sekä rahapelihaittoja. Ja mehän oltiin kaikki, jotka tekevät ehkäisevän päihdetyötä, niin kovin onnellisia siitä, kun saatiin se laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä, koska se antaa meille ikään kuin sellaisen selustan, selkänojan siellä kunnassa, kun kunnan säästöjen ja säästöpaineiden keskellä hyvin helposti se meidän työmme kyseenalaistetaan ja sen vaikuttavuutta hyvin paljon meiltä tivataan. Eli tässä esityksessä mä nyt yrittäisin vähän avata teille sitä sellaista ehkä suunnitelmallisuutta ja sitten myös sitä yhteistyötä, mitä pakan myötä kunnassa tehdään. Pakkatoimintamallihan on sillä tavalla tutkittu malli, että se jo kehittämisvaiheessa sitä tutkittiin. Sehän oli Stakesin tutkimushanke vuosina 2004-2008. Pilottikuntina oli Hämeenlinna ja Jyväskylä. Eli siinä on tavallaan alusta asti tämä tutkimus ollut siinä työn tukena ja mukana. Tämän jälkeen pakka on levinnyt ympäri Suomea ja sitten nämä mukaan lähteneet kunnat, meitä on aika paljon, niin me ollaan tehty siitä oman paikkakunnan näköistä yhteisövaikuttamista. Ja meillä on sitten THL:n koordinoima valtakunnallinen työryhmä, joka kokoontuu muutaman kerran vuodessa ja sieltä me paikallistoimijat saadaan sitten tukea ja myöskin tällaista vertaistukea. Tämäkin on vähän semmoinen työsarka, että aika lailla monet varsinkin pienissä kunnissa toimivat ovat siinä yksin. Mutta siitä huolimatta, että pakassa on tällaisia paikallisia variaatioita, niin kaikissa toimenpiteissä, mitkä pakan nimellä toteutetaan, niin on myös jotain yhteistä. Eli se, että sitä ehkäisevää päihdetyötä koordinoidaan jollain tavalla, ja siinä yhdessä näiden elinkeinon tarjontaa anniskelijoiden kanssa yhdessä kehitetään sitä heidän omavalvontaansa, vastuullista myyntiänsä ja anniskeluansa. Ja sitä varten meillä on tällainen tarjontatyöryhmä. Ja sitten tehostetaan valvontaa ja lupahallintoa. Sitten me aktivoidaan erityisesti nuoria ja vanhempia. Tämä pakka on lähtenyt liikkeelle tämmöisestä nuoriin aikuisiin kohdistuvana toimintamallina. Varsin useilla paikkakunnilla sitä nyt toteutetaan jo kaikissa ikäryhmissä, myöskin Kuopiossa. Sitten me kuullaan kuntalaisia, eli millaista ehkäisevää päihdetyötä kuntalaiset haluavat meidän tekevän. Ja sitten me näytään, ollaan esillä, koska tämä on yhteisövaikuttamista, niin varsin keskeinen osa on tämmöiset julkiset kampanjat. Eli pakan tarjontatyöryhmässä Kuopiossa, niin tarjontatyöryhmähän sitten konkreettisesti aika monesti tarkoittaa sitä, että me mennään sinne. Nämä yrittäjät on aika kiireisiä, me käydään siellä heidän luonaan arkisissa palavereissa. Eli meillä tarjontatyöryhmään kuuluu kuvassa olevia ravintoloitsijoita Kuopiossa, lisäksi poliisin kenttäkomissaari, Kuopion hyvinvointikoordinaattori, avin alkoholitarkastaja, sitten tällainen tapahtumajärjestäjä, joka järjestää muun muassa rockkokkia ja Nilsian juhannustahkofestareita, eli tämmöinen Real Albert Promotion, sitten pelituen työntekijä ja RAY:n aluepäällikkö. Sitten meillä on Savonia AMK:n ravintola-alan yliopettaja. Meillähän restonomiopiskelijat toteuttavat näitä ostokokeita ja ravintolan asiakasarviointeja. Sitten meillä on Alkon aluepäällikkö ja Alkon eräs myymäläpäällikkö ja R-kioskin ja S-ketjun edustaja. Eli tämä on se yhteistyöarsenaali siellä tarjonnan puolella, mitä tehdään. Eli vielä vähän niin kuin virallisimmalla kielellä kuin omalla kielellä nuo kriteerit. Eli tavallaan, että voit sanoa, että meidän kunta tekee pakkatoimintamallia, niin tällaisia pitäisi
niinku tapahtua siellä. Eli tuosta, mitä äskeinen maininnut on toi, että pakkatoiminta on käsitelty poliittisella tasolla. Toivon mukaan siitä on myös olemassa jonkinlainen poliittinen päätös, että täällä tehdään pakkaa ja jonkinlainen lautakunta tai kunnan toimielin, joka sitten on sen ikään kuin ohjausryhmänä. Nämä mä taisin kaikki mainita. Toi medialle tiedotetaan. Eli medialle olisi hyvä tiedottaa pakan, itse kun pitää kahta vielä panna eteenpäin näitä, niin medialle pitäisi, tai olisi hyvä tiedottaa pakkatoimista ja päihdetilanteesta. Meilläkin on tuossa tarjontaryhmässä itse asiassa on paikallislehden toimittaja, mutta kyllä tämä mediaan pääseminen ehkäisevän päihdetyön otsakkeen alla on haastavaa. Ehkä radio on vähän enemmän, mutta ainakaan tuolla Savossa tämä ei ole kauhean mediaseksikäs aihe kyllä. Eli mitä siis käytännössä tehdään pakassa? Siis nyt jos ajatellaan nimenomaan tupakan näkökulmasta. Me ollaan tehty nyt tämmöisiä integroituja ostokokeita. Vuonna 2015 tehtiin ensimmäiset Kuopiossa. Sitä ennen me on tehty pelkästään alkoholiostoja. Eli siis nuoret, täysi-ikäiset, mutta nuorilta näyttävät, nuoriksi itsensä tuunanneet, yrittävät ostaa alkoholia aikaisemmin ja nyt myös tupakkaa ilman papereita. Eli katsotaan, kysytäänkö heiltä niitä papereita. Ja myöskin rahapelejä. Rahapelien niin kuin, tätä valvontaa tässä testataan näillä integroiduilla ostokokeilla. Eli Kuopiossa nyt ensimmäiset integroidut ostokokeet tehtiin 2015. Ja tupakan osalta näette tuolta, että on tehty 64 kappaletta tupakan koeostoja, joista 23 on onnistunut, eli 36% niistä koeostoista. Jatkossa nämä on tarkoitus tehdä joka toinen vuosi nämä integroidut ostokokeet Kuopiossa. Ja siihen liittyy sitten, kun tuossa on tuo kysymys, että mitä niistä, että ei se musta ole itsestään arvo, että me tehdään niitä ostokokeita, vaan siitä seuraa jotain. Esimerkiksi nyt tuo rahapelien koeostothan on tosi hälyttävä tuo luku tuolla, ja se taitaa olla muuallakin Suomessa aika korkea ne onnistumisprosentit. Niin meillä on nyt just tämän pelituen ja RAYn kanssa tarkoituksena ottaa 2017 vuonna niin kuin yhdeksi toiminnan kärjeksi rahapelaaminen. Tupakan koeostot. Me havaittiin, että tupakkaa nuoret saivat erityisesti huoltoasemilta ja kioskeilta. Niin sitten niin kuin tämän ostokoe rumpan jälkeen me tehtiin sitten sinne semmoisia kohdennettuja valistustempauksia huoltoasemille ja tuonne kioskeille vapun alla sitten. Eli jotakin koulutusta, jotakin tiedotusta, ainakin se tiedotus, että kaikille, minne tehdään koeostoja tai muuta, niin sinne tiedotetaan, että tällaisia on tehty ja miksi on tehty. Ja minkälaista koulutuksen tarvetta ehkä olisi, mitä voitaisiin yhdessä tehdä ja kehittää tätä asiaa. Sitten meillä on tarkoitus tosiaan, että tulisi tällaisia lehtijuttuja ja oltaisiin näkyvillä. Tuossa on meidän koeostajat vuonna 2015. Sitten on olemassa aika hyviä muitakin kampanjoita pakkatoimintamallin alla, semmoisia testattuja toimivia kampanjoita, eli tämmöiset ravintoloiden asiakasarvioinnit, jotka on vähän samantyyppiset kuin tuo ostokokeet, mutta toteutetaan ravintolaympäristössä. Sitten on vastuullinen anniskelu ja skarppina kassalla koulutuspaketteja, älä välitä alkoholia alaikäisille -kampanja. Sitten on tämmöinen alkoholilupien lausuntokäytäntö, eli siinä lisätään elinkeinoharjoittajien tietoa tarjontaympäristöstä ja tarjouluympäristöstä. Ja sitten just parhaasta aikaakin Kuopiossa meneillään tämä joulun tähti älä sammu, eli semmoinen pikkujouluaikaan tapahtuva juominen. Ehkä me tarvitaan tuolla valtakunnallisessa työryhmässä vielä yhdessä miettiä lisää noihin nikotiinituotteisiin, tupakkaan ja rahapelaamiseen liittyviä kampanjoita. Ne on tullut nyt tähän pakkaan niin kuin jälkikäteen, niin niitä meidän pitää vielä miettiä yhdessä. Mutta näissä kampanjoissa on tietysti se etu, että nämä on kaikkien pakkaan mukaan lähtevien kuntien käytettävissä ja ne on valmiita toimivia työmalleja. Se pieni raha ja resurssi, mikä meillä on, niin ei mene sitten toiminnan suunnitteluun niin pitkälti. No, me ollaan tässä kansainvälinen tupakaton päivä aikana. Me ollaan tehty muun muassa tällainen Kiitos kun tumppaat -kampanja. Ja tämä on ollut sitten meillä esillä busseissa. Ja meillä on semmoinen Tervekuopio -kioski, niin siellä ja sitten semmoisilla kunnan erilaisilla näytöillä ympäri kaupunkia. Busseissa on ollut myös tällainen. Näin tupakkaa mainostettiin 1950-luvulla Mieto Raikas. Millaisilla lupauksilla sähkötupakkaa mainostetaan? Tätä on tuolla Savon ammatti- ja aikuisopistolla ollut ja nuorten parissa esillä, eli toisella asteella. Se on myös osa tätä Kiitos kun tumppaat. Ja tämä on tarkoitus olla tämmöinen jatkuva kampanja, että sitä aina välillä nostetaan esille.
Me ollaan tehty oppilaitosyhteistyötä, eli meillä on siellä tällainen Ingmanin käsi- ja taideteollinen oppilaitos, jonka eräs opiskelija teki opinnäytetyönään 3 tämmöistä tupakkavalistusjulistetta. Eli hän oli nuori nainen ja hän halusi tehdä niin kuin nuoren näkökulmasta tämmöisiä uudenlaisia. Ja näitä me ollaan sitten levitetty. Taas tämä on ollut ehkä tämmöinen yleis vähän joka paikkaan, tämä kierrätysparisto. Tämä on valitettavasti ei nyt näy kauhean hyvin, mutta tuossa on taso 1. Ei se haittaa, jos mä poltan. Taso 2. Ei tämä nyt niin paha vielä ole. Taso 3. Kuolema. Tässä pelissä et halua edetä, älä edes aloita. Niin tätä ollaan niin kuin oppilaitoksia nuorille erityisesti ajateltu. Ja sitten tässä on tämmöinen, mitä ollaan neuvoloissa käytetty. Se on mun oma asia, jos poltan. Onko? Muistan ne, jotka altistuvat tupakalle vain siksi, että sinä poltat. Tämä on jaettu kaikkiin neuvoloihin. Ja sit monesti myös oltu siellä neuvolassa ja kerrottu savuttomuudesta. Sitten jalkautumista tehdään paljon, eli vaikutetaan kuntalaisiin. Keskeisimpänä yhteistyökumppaneina mulla on Pohjois-Savon syöpäyhdistys ja ehkäisevä päihdetyö ehyt ry Kuopiossa tämän savuttomuuden osalta. Ja tässäkin täytyy taas sanoa, että ilman näitä yhteistyökumppaneita niin tämä työ olisi tosi paljon köyhempää ja pienimuotoisempaa. Hankehakemus, meillä on ihan loistava hankehakemus, joka odottaa vain rahoittajaa. Että niin kuin toivotaan, että löydettäisiin. Se on edelleen hirveän ajantasoinen ja tämmöinen nuoria osallistava, että jos täällä nyt on joku rahakas henkilö, niin tervetuloa käymään Kuopiossa. Tarjotaan kahvit. Eli jalkaudutaan paljon nuorten pariin ja tehdään muun muassa, tai lähinnä tämä Pohjois-Savon syöpäyhdistys tekee tuota tupakkavalistusta kuopiolaisille 5-luokkalaisille. Sitten meillä on vanhempain iltoja tällä teemalla. Ja sitten tammikuussa 2017 me ollaan päästy nyt ammattioppilaitoksen opettajien tiimeihin tällä savuttomuusteemalla. Erityisesti halutaan päästä semmoisille aloille, missä paljon käytetään tupakkaa ja nuuskaa. Eli puhumaan opettajille ja vähän niin kuin tarkoituksena muuttaa sitä oppilaitoksen kulttuuria. Tässä on nyt tosi hämärä dia. Tällä tämmöisellä viestillä mennään sinne oppilaitokselle. Tuossa on taistele henkesi edestä. Savuttomuuden ilosanoman lähettiläät saapuvat Sakkylle. Ja sitten siinä on kerrottu, minkälaisia juttuja meillä on siellä asiantuntijoita paikalla. Sitten on opiskelijoilla ollut post-it seinä. Sitten meillä on tämmöinen kohtuukontio, joka on tällainen meidän pakan maskotti. Se on kierrellyt oppilaitoksilla ja jalkautunut tupakkapaikoille nuorten luo. Siellä me ollaan. Tässä nyt muun muassa nuoret on kommentoinut, että niin pieni asia voi kontrolloida ja tuhota ihmistä. Hyh. Pilaa keuhkot, pakkomielle, tupakka on kallista, stressin lievittäjä, ällöö. Sitten meillä on ollut rintanappeja eri tilaisuuksissa. Tässä on meidän toimintakenttä, sen tämmöinen keskipiste, missä tehdään tätä työtä. Jalkaudutaan tupakkapaikalle. Siellä on vielä tekemistä. Sitten on hyvä, että on toimintasuunnitelma, että ei tehdä vaan niinku ihan sitä sun tätä, vaan meillä on esimerkiksi, tässä on nyt muutama ote, mitä meillä on niinku 2016 vuoden toimintasuunnitelmassa. Eli yksi tavoite oli, että rekrytointipalvelut Kuopion kaupungissa lisäävät kaikkiin työnhakuilmoitukseen tekstin Kuopion kaupunki on savuton työpaikka. Se toteutui jo, ja samoin sinne rekrytointipalvelun tiloihin, missä haastatellaan kaikki uudet työntekijät, niin vietiin tätä savuton työpaikka tämmöistä esitemateriaalia. Sitten meillä on tavoitteena, meillä on tehty jo useamman vuoden näitä interventioita toisen asteen, sekä vanhempainiltoja että oppilaisiin kohdistuvia. Niin näitä jatketaan edelleen samaan tapaan, näitä on tehty paljon ja ne on osoittautuneet hyväksi. Sitten ensi vuonna me toivottaisiin 2017, että me saataisiin tämmöinen suun hyvinvointi ja tupakointi teemavuosi. Sitten me ollaan tutkittu, että miten meidän tämmöisten liikelaitosten ostopalvelusopimukset tehdään, koska me ollaan huomattu, että liikelaitoksen työntekijät polttaa siellä ja heidät mielletään kaupungin työntekijöiksi. Selvitetään niitä sopimuksia sekä työterveyshuollon sopimuksia, että miten siellä näkyy tämä savuttomuus, pystytäänkö sinne vaikuttamaan. 3 toivetta mulla on. Mä haluaisin, että mä voisin hyödyntää, mä opiskelen sosiaalista markkinointia, niin semmoisen ison sosiaalisen kampanjoinnin, markkinoinnin kampanja, jossa voitaisiin brändätä tämä toisen asteen ammatilliset oppilaitokset kohti savuttomuutta. Se on varmasti muuallakin, mutta ainakin meillä semmoinen paikka, missä kouluterveyskyselyn mukaan ne ongelmat ovat isoja. Ja se vaatisi myöskin näiden opettajien kulttuurin muuttamista ja myös niiden työssäoppimispaikkojen.
Sitten se, että me voitaisiin tehdä tosiaan jatkuvia pitkäaikaisia monipuolisia kampanjoita. Kyllähän me voidaankin, mutta ehkä se vaatisi just tuon tahon, josta saisi tämmöiseen paikalliseen savuttomuustyöhön niin kuin rahaa. En tiedä, tässä aamulla ministeri kauheasti lupaili niitä rahoja, mutta ei niitä ole kyllä Kuopiossa näkynyt. En tiedä. Kiitos. Taas me seisaalaan taputetaan. Kiitos.